Nanna Vainio, miten syksy on mennyt? No, ihan ok, että vähän pettynyt tiettyihin kisatuloksiin ja näin, mutta olen mä tyytyväinen niin kuin kokonaisuuteen, tuntuu, että kyllä tästä ja treenit on mennyt hyvin ja tullut ihan hyviä voittoja, mutta ehkä vähän pettynyt kuitenkin. Onko sulla jotain tavoitteita sun rankingin suhteen esim? No oli, että siihen 90 joukkoon oli tavoite päästä niin kuin tämän kauden aikana, mutta nyt näyttää huonolta, kun ei tullut hirveästi voittoja. Okei. Mites sä opiskelet nyt Englannissa? Joo. Pelaat samalla sulkapalloa, niin joo. Onko sun mielestä ollut niin kuin haastavaa yhdistää nää? On se. Silleen, että joutuu hirveästi organisoimaan kaikkea ja miettiä näin. Ja silleen tuntuu, että aikaa ei enää ole tehdä ihan niin hyvin kuin haluaisi, mutta pitää sitten vaan antaa vähän periksi. Mutta kyllä mä omasta mielestäni on pärjännyt hyvin. Jatkuuko sulla vielä pitkään nuo opinnot? On mulla 1,5 vuotta jäljellä vielä, niin sitten pitäisi tulla kandin paperit. Onko sitten mitä mielessä, että... No mä katson nyt tässä sua, mä varmaan pyrin tänne niinku maisteriin, mut sit mä oon miettinyt myös Tanskaa, katsonut siellä vähän kouluja ja seuraajia näin, että voihan sinä aina ehkä lähteä kokeilemaan. No nyt on noi SM-kisat tulossa tässä, niin valmistaudutko niihin mitenkään erityisesti? Ei, et meillä on viikkoinen, meillä on Saksan liigassa pelejä, niin ne on hyviä, tulee pari kovaa ottelua just viikkoa ennen ja näin, mutta ne on samalla tavalla kuin muihinkin kisoihin valmistaudutaan. Kaksin peliin lähdet varmaan voittamaan, mitäs nelin peli? Joo, Airin kanssa pelataan nelin peli siellä, et ilman muuta tavoittelua voittaa. Okay. Mitäs? Osaatko sanoa jotain pahimpia haastajia kaksinpelissä ja nelinpelissä? No kaksinpelissä en tiedä, että tuleeko Anu pelaamaan, mutta tietenkin jos hän tulee, niin kovin. Muutoinhan noista nuorimmista junnuista just Airion kaksinpelissä on pelannut hyvin aina, tai nähnyt, että on pelannut hyvin, niin pitää olla valppaampi. No, sitten tähän loppuun vielä, niin onko sulla... Minkälaisia, tai ootko asettanut jotain tavoitteita esim. Nyt loppukaudeksi tai myöhemmäksikin? No just, että nyt mä lähden pelaamaan ehkä vähän heikompia kisoja hakea tulosta. Niin se olisi, ja vieläkin tietenkin tavoittelee sitä maailmanrankin tavoitetta, vaikka nyt on mennyt vähän huonommin. Ei tässä nyt anneta periksi.